Tässä Miika ja Mikkelin jukurit. Siis onks kenelläkään näin kuuma? Olin tässä puita halkomassa halkomakoneella, niin mua on ihan siis aivan hiki. Tää vähän aikaa huilata ja... Jos olette kaikki käynyt uimassa tai jossain, niin... kuoku. Ei saatana. Ihan... Just äsken oli halkomassa ja nyt on ihan poikki. Hiki virtas ja... Näin, niin miten työpäivät meni tänään? Oliko kuuma kaikki? Mä tarttisin nyt 60 tilaajaa tai alle 100 sen, niin sit pystyisin tekemään noita jukuri kiekkotemppuvideoita ja sit haastevideoita, mutta en tee muki vesi haastetta, minkä Jarppi 96 teki, niin älä koskaan tee, että sitä kotona oikeasti voi tulla huono olo. Mä tiedän, miltä se tuntuu. Jos juot päivässä 50 litraa vettä, niin onko sen jälkeen on huono olo aivan varmasti. Mä jousin vaan yhden lasillisen. En mä niin paljon juo. Mut älkää ikinä juoko niin paljon vettä. Alle 50 lasia. Kerralla kaikki. Veet yhdestä lasista. Tai mukista. Tai mistä nyt tahansa. Eli nyt tässä hetken päästä teen sitten kiekkotemppuja ja katellaan sitten jukuriasioita taas huomenna, niin tänä päivänä tulee vähän kiekkotemppuja. Kaikenlaisia temppuvideoita, niin nähdään myöhemmin. Moikka kaikille. Heippa. Tilatkaa kanava. Moi moi.